Pakkasta, lauantai-aamu, koulukadun kenttä, legendaarinen kiekkopyhättö. Meikäläinen on tullut hetkistä Karibialta. Pieni kulttuurisokki, mutta asenne kohdallaan. Pistin kypärän päähän, tehtiin, ettei jää epäselvää, että kenelle se kuuluu. Niin katsotaan, että tavoite on olla kentällä joka pelissä. Mutta se Karibian niin sanotusti korkean paikan leiri, niin se ei ole ehkä paras pohjustus tälle kahden päivän urheilusuoritukselle. Mutta hengessä mukana.